Morjens! No, tällä kertaa on sitten vuorossa ensinnäkin Sauplinin jalustan siivous ja poran terän oikaisu. No, kaksi hyvää duunia. Aloitetaan nyt vaikka sitä poran terästä. No niin, tässä on nyt tämä potilas. Joo, tämä on pikkasen mennyt jossain elämänsä vaiheessa vähän kierroon tämä terä. Mä otan tuon pois, niin nähdään. Tämä, jos se laitetaan tähän meidän poraan, niin tämä, siinä on sillä tavalla, että se on tuon terän leveyden verran, eli 16 milliä pielessä. Jaha, no, mulla oli täällä valmiina tämmönen, ja nyt se meni väärinpäin. Tarkoitus on nimittäin vääntää se suoraksi. Mä en ole ikinä ennen tämmöistä tehnyt, ja miksi mä sitten uhraudun tämän poran terän kanssa? No, ensinnäkään mitään ei ole menetettävissä. Eli jos tämä menee pieleen, niin sitten se vaan menee roskiin. Mutta jos se onnistuu, tämä on hiukan spesiaali tämä poranterä. Tämä on siis 16 millinen ja tässä on vaan milliä isompi, eli 17 millinen tavallinen poranterä. Ja näissä on ihan oleellinen ero näissä, mitä nämä on flutes, eli näissä urissa täällä. Eli nämä on paljon loivemmat tämmöisessä tavallisessa terässä. Tämä on paljon tiheämpi. Sen lisäksi, laitetaanpas tuo poranterä tuonne. Sen lisäksi tässä on tämä uran muoto on niin sanottu parapeli. Eli tämä on paraploili. Ei tämä nyt tämä riisiä ole, mutta siis tämä on se muoto on parapelin mallinen tuo ura tuosta. Ja tämä on tarkoitettu syvien reikien poraamiseen ja pitkien reikien, niin kuin, siis sillä tavalla, että halkasijan suhde tähän pituuteen niin on pitkä. Ja tämän tarkoitus näillä leveillä urilla on tuoda ne lastut pois sieltä reiästä. Okei, no. Poraterissa on lisäksi sellaisia pieniä featureita, jotka helpottaa nyt tätä duunia tässä. Ensinnäkin poran terä on kova, tietysti täältä näin. Tämä itse pora on kova. Tämä on pikaterästerä. Mutta sitten tuo osuus yleensä tästä, niin kuin tämä loppu tuosta tänne päin, niin on pehmeä. No joo. No nyt vaan pitäisi sitten, nyt mä joudun vielä kerran ottamaan tuo irti. Mun täytyy nyt katsoa, että mihin suuntaan se oli kierro. Tää on vähän, noin. Eli se on tuolla puolella. Siinä on CK. Sillä kohtaa, kun minne se on kierro, eli mun pitää vääntää sitä päinvastaiseen suuntaan. Eli laittaa tuo S ylöspäin, niin sitten se on, siinä on merkkejä, tuo nimi on Stock, en tiedä mikä merkki tämä oikein on. Siinä lukee STOCK ja HSS ja 16.1 ehkä, en tiedä. Okei, tarkoitus on nyt kuumentaa tätä tuosta kohdasta. Siis ihan punahehkuseksi. Ja nyt tietenkin, kun tämä on rautaa, niin eihän se ei sitten onneksi se punahehkun alue leviä. Kyllähän tämä sinistyy täältä ja mahdollisesti täältäkin. Ja saattaa jopa mennä pehmetä tämä terä täältä. Mutta just. Periaatteessa tämä on mahdollista pitää jopa käsillä kiinni. Mä en nyt kuitenkaan luota ihan kaikkeen, eli mä otan täältä hanskan, jolla mä voin sitten vähän kiskoa sitä. Muutenkin, kun se on poranterä, niin sehän on pirun terävä. Ja nyt se vaan sitten pitää lämmittää ja yrittää taivuttaa se suoraksi. Wow. Jaha, tää onkin nyt sitten.
Noin. Sitten vaan lämmitellään. No. Pitäisikö mut oikeesti ottaa ne hanskat nyt, että... Ette mä polta käsiä sitten tässä. Jaa, tähän menee nyt vähän aikaa, tää kestää kuumentua kyllä, mutta yllättävän nopeasti tämmönen lämpiää, että tällä kuumentamisella on toinenkin funktio, eli tämä poistaa tästä, kun tää on vääntynyt joskus, niin tää on myös samalla siihen on muodostunut hirmuisia jännityksiä. Ja nyt ne jännitykset sitten katoaa siitä. Minun onnella, minun tuurilla tää menee saman verran väärään suuntaan kierroon. No, koitetaan välttää sitä. Nyt se olisi aika lähellä totuutta. Katsotaan miten meidän käy. No, tuo ja ässää ylöspäin ja tuonne. Ja sitten vähän vedetään. Joo, tää joustaa kuulkaas hyvin. Tiedättekö mitä? On se vieläkin vähän. Se on vielä vähän kierro. Sitä täytyy vielä vähän. Vielä vähän oikasta. Okei. Kokeillaan nyt sitten. Ja missä se meidän S nyt oli? Tuossa. Mä tässä pyörittelen tätä, katsotaan, että miten se... No ainakaan se ei ole niin kierro kuin se oli. Mä en oikein tiedä, että millä tämä voisi vielä paremmin oikaista niin, että se... Oh. Jaha, mäpäs upotan sen lumeen. Meillä on ulkona lunta. Niin saadaan tää lämpö pois tästä. Aha. No. Se jäähtyi nopeasti lumessa. No, melkein putos lattiaan. Jaha. No nyt vois vähän uivata sitä ja sitten tsekata tuossa porassa, että kuin hyvää tulokseen me päädyttiin. Ja nyt kun katsotaan, niin tää ei pahemmin sinistynyt tohon asti sinisty. Ja sen jälkeen alles good. Eli se lämpö johtuu todella hitaasti pois siitä kohtaa, mistä me lämmitettiin sitä. Ja nyt katsotaan, nyt on jonkinlainen totuuden hetki. No ei tää nyt kyllä vieläkään ihan suora oo. Eli nyt se on poispäin minusta se kohta. Se on edelleen se S. Joo. Sitä täytyy vielä siihen S-suuntaan taivuttaa pikkasen. No, se. Saisinkohan mä tää johonkin tänne niin, että se mun olisi helpompi. Tämä on pirullinen nimittäin. Ei
No, se. Sitten mennään näillä eväillä. Lämmitetään sitä lisää. Okei, ja sitten S ylöspäin, S minuun päin, kun mä siihen suuntaan yritän vääntää sitä. Noin. Ja sitten väännetään. Enempää uskalla. Ja joo, niin, no mä käytän tätä Morse 2 kartioa tässä sen takia, että mä en halua vääntää tuota kartioa. Se olisi aika katastrofaalista, mikäli se kartio vääntyisi siitä. Kuinkahan paljon tää nyt heittää? Kyllä se vähän heittää. Okei. Vielä kerran, pojat. Se on aika vähän enää, mitä sitä tarvii vääntää. Hyvä. Vielä ihan vähän. No niin, saa riittää. Jaha, ja se OC oli tossa kohtaa, eli noin ja noin. Ja sitten sen tuntee, kun tämä metalli antaa periksi. No okei, nyt katsotaan uudelleen. Jaa, sitäpä ei tiedä. Se on vähän kierro, mutta tämmönen terähän joustaa jonkun verran. Vielä kerran, pojat. Niin. Sitten se CK esille sieltä. Tossa noin. Ja sinne. Ja sitten väännetään vähän. Ei enempää. Wow. Jäähdytetään ja katsotaan paljonko meni pieni. Yes. Lumi on kyllä tehokasta jäähdyttämään näitä. Jaha. Meillä ei itse asiassa pitäisi enää olla lunta. Tässä on nyt joku ihme vuodenaikojen. Meillä on niin sanottu takatalvi täällä. Jaha, no niin. Kuivataan vielä vähän lisää, ettei sinne mene vettä tuonne. Okei. Jee! Nyt se kyllä näyttää ihan jo paljon suoremmalta. Tää on riittävän suora. Vau. Jehu. Ei siitä 100% tullut missään tapauksessa, mutta on se nyt paljon parempi kuin mitä se oli. No, siis mihin tämä homma nyt oikeasti perustui, niin on se, että kun tämä oli vääntynyt, niin koska tämä on kova ja karkastua tämä itse varsinainen terä, niin se joustaa, mutta ei ole elastinen, se ei väänny. Eli se on vääntynyt tuosta kohtaa silloin, kun se on vääntynyt. Eli tältä se on ollut karassa, ja tästä se on jo niin kova, ettei se väänny, se vaan joustaa, mutta ei väänny. Jolloin
tuo on se paikka, mistä se oli vääntynyt ja se oli helppo tietää. Jos tämä olisi ollut vääntynyt jostain tältä väliltä, niin tämä olisi ollut käyttökelvoton välittömästi. Et sellaisella terällä, joka on vääntynyt täältä, niin sen oikaisu on aika turhaa, tyhmää. Ei ole mitään järkeä. Tää on suora. Juhu. Suora terä. Juu, no. Tässä on nyt lauma erilaisia poranteriä. Käydäänpä nämä nyt läpi ennen kuin lopetetaan tämä episodi. Joo, ei nyt ruveta putsaamaan tämän Sauchlinin jalustaa tällä kertaa. Mä luulen, että mä teen sen omine aikoineen. Siinä ei ole paljon kattomista. Joo, ei todellakaan. No niin, no ensimmäisenä tässä on tämmöinen 9 millinen poranterä. Ihan tavallinen poranterä, jossa on jonkin sortin pinnote, mikä lie keltainen. Erityisyytenä tässä poranterässä on se, että siinä on kevennetty tuo kärki, eli se ei pitäisi hirmuisesti vaellella, kun se lähtee poraamaan, mutta pieni alkureikä on silti aina syytä olla. Lisäksi tuota on helpompi painaa materiaaliin, koska se kärjen pinta-ala on pieni. Tässä on sitten ihan samanlainen poranterä muuten, mutta on vaan paljon isompi. Ja tässä taas sitten ei ole kevennetty toi kärki, vaan siinä on ihan leveä se kärki. Ja tämmöinen vaatii ehdottomasti, näin suuri varsinkin, niin jonkinnäköisen alkureiän sellaisen, että tuo kärki sopii sinne. Ainakin keveämmillä koneilla se on syytä olla. Tietysti kyllähän sen saa painettua varsinkin pehmeämpään materiaaliin aika helposti. No hyvä on, pysyykää siellä sitten. Sitten tässä on tämä, mikä me juuri äsken oikaistiin, ja tässä on kevennetty kärki, ja sitten niin kuin oli puhe, niin tässä on nämä tiuhat, mitä nämä on suomen kielellä? Flutes englanniksi. Ja tässä on sitten vastaava, tästä näkeekin sen eron, että se on niin kuin oikeasti tosi tiuha tämä kierre tässä. Okei. Ja tällä pääsee, tämän erikoisuuteen, että tällä pystyy poraamaan hyvin syvän reijän ja edelleen tulee lastu tulos sieltä. Tässä on sitten mallia pienempi, ihan sama periaate. Tässä on hyvin tiuhat nämä ja tässä on kevennetty kärki. Täällä on kiva painaa varsin syviäkin reikiä. Ja sitten jos oikein syvää reikää haluaa tehdä, niin sitten on olemassa tällainen poramalli, jossa on pituutta näin paljon. Tällä saa ohuen reijän melko syvälle tehtyä. Mä oon täällä tehnyt itse asiassa yhden aika syvänkin reijän ja ihan hienosti meni. Sitten on kaksi spesiaalia poranterää. Nämä on molemmat samanlaisia periaatteessa. Tämä on niin sanottu esikalvain terä. Eli tarkoitus on, että kun tehdään tarkka reikä, niin se ensin porataan normaalilla poralla. Sitten porataan tällä esikalvainterällä se vähän isommaksi, hyvin lähelle sitä lopullista mittaa. Ja sitten vedetään vielä kalvaimella perään, jolloin se reijän koko tulee oikein. Ja nythän kun kalvetaan, niin silloin se, että minkä kokoista reikää lähtee kalvamaan, niin siitä riippuu sen lopullisen reijän mitta. Eli tässä on esimerkki siitä, että kun lähdetään tekemään 10 millistä reikää, niin tässä on 9,7 millinen esikalvainterä. Tällä ekana sitten 10 millisellä kalvaimella perään, niin saadaan aika tarkasti 10 millinen reikä. Sitten on tämmöinen lyhyt tumppipora, ja tässä on kanssa kevennetyt nämä, eli tuo kärki on ihan terävä. Tällaisella on hyvä tehdä alku, jos haluaa porata reijän tarkasti johonkin paikkaan, niin tämä on hyvä siihen hommaan. Ja tämä tekee juuri oikeaan kulmaan sen reijän kartion. Niin kuin. Sitten tämmöisen, kaikkihan tämän tietää, tämä on keskiöpora. Ja aika moni tekeekin se alkureijän keskiöporalla. Minäkin aika usein.
mutta silloin ei pidä painaa tänne loppuun asti, vaan ihan vaan tuolla pelkällä kärjellä, jolloin siihen tulee ihan pieni syvennys, josta se terä sitten on hyvä lähteä liikkeelle. Muuten jos tekee keskiön, niin tullaanpa vähän lähemmäs, niin ehkä näkyy paremmin. Kun sitä keskiöä tekee, niin olisi hyvä olla vähintään 2/3 tästä osuudesta niin siellä kappaleen sisällä. Se on jonkinnäköinen suositus sekin. Okei. Ja tuokin jo käsiteltiin. Sitten tulee seuraava pora, joka ei kyllä ole metallipora. Tämä on ihan tavallinen betonipora, kivipora. Tällä mennään kiveen ja hyvin menee. Tämä on malliltaan vähän spesiaali. Tuossa on toi terä tuommoinen pehkuna. Tuollainen omituisen muotoinen. Itse asiassa se on oikein hyvä, kun menee kiveen. Sitten on vielä vähän erikoinen poranterä. Tämä on tämmöinen, jolla tehdään upotuksia pulteille. Näitä on eri kokoisia. Tämä on vissiin M5 tarkoitettu. Ainakin se lukee M5 kyljessä, joten kaipa se on M5 sitten. Ja viimeisenä villahousuna, joo, kaikkihan tämän tietää, mikä tämä on. Tämä on puupora, mutta tälle löytyy kyllä ihan käyttöä mun metallihommistakin. Tällä on hemmetin hyvä kaivaa lastut pois reiästä. Tämä takertuu niihin lastuihin oikein hyvin ja sillä ne tulee sieltä. Mä oon käyttänyt sitä hyvin paljon siihen. Okei. Tämä oli tässä tämä porajakso. Katsotaan, mitä me keksitään seuraavalla kerralla. Niin. No niin, siinäpä oli tämä poranteräjakso. Ihan hyvä suora poranterä tuli siitäkin 16 millisestä. No joo, eihän noi nyt sitten niin kauhean kalliita ole, paitsi että tuollaiset pitkät taitaa, ei ne ihan halpojakaan kyllä ole. Joo, okei. No, mitähän sitten seuraavassa jaksossa tehdään? No, se nähdään sitten seuraavassa jaksossa. Siihen asti, hei hei!